Viime vuosien yksi rikollisuuden ilmiö on ollut valepoliisirikollisuus. Rikoksen kohteina ovat olleet ikääntyneet ihmiset eri puolilla Suomea. Yle kysyi poliisihallitukselta Sisä-Suomen ja Oulun rikospoliiseilta ilmiöstä. Heidän viestinsä oli yksiselitteinen. Viime vuosien valepoliisirikoksiin syyllistyneet tekijät ovat lähes kaikki romanitaustaisia suomalaisia. Tapasimme valepoliisirikoksissa mukana olleen suomalaisen romanin. Useassa valepoliisitapauksessa mukana ollut romanimies kertoo nyt Ylelle, kuinka hän päätyi mukaan rikolliseen toimintaan, miten uhreilta saatiin rahaa ja miksi hän nyt sanoo lopettaneensa rikokset. Miten päädyit valepoliisitoimintaan? Mä olin päässyt justiin linnasta ja lähdin taas itse radalle. Tapasin mun kaverin siellä liiketä. Sanoi, että no haluanko mä tienata rahaa, niin mä sanoin totta kai. Sitten se otti vaan puhelimen käteen ja rupesi soittelemaan ympäri. Mikä sinun tehtävä, rooli oli tässä valepoliisitoiminnassa? No mä saatoin olla se, ketä käy hakemassa sitten kirjekuoret niiltä ihmisiltä. Jätettiinkö se kirjekuori jonnekin tiettyyn paikkaan vai Välillä. Annettiinko se sinulle käsiin? Niinkin kävi. Valepoliisitoiminnassa on kysymys virkavallan anastamisesta ja törkeästä maksuvälinerikollisuudesta. Valepoliisi-ilmiö nousi esiin vuonna 2017. Tuolloin ilmoitettiin jopa 1000 tapausta. Ilmiö on tuosta laantunut, mutta on jatkunut edelleen satoina tapauksina vuosittain viime päiviin asti. Kyllä mä uskon ainakin, että ne on varmaan jäänyt siitä jälkikäteen miettimään, että no olikohan toi vai eikö. Mutta sehän oli jo liian myöhäistä, kun kirjekuori oli pois. Oliko sinulla mitään poliisin kaltaisia virkavaatteita? Tai ei, mulla oli niinku siviilivaatteet. Valepoliisitoiminnan rikoshyöty on ollut merkittävä. Ylen saamien poliisin tietojen mukaan vuonna 2017 hävisi 1 miljoona euroa uhrien tileiltä. Viime vuonna 500 000 ja tänä vuonna 300 000 euroa. Keskimäärin yhdellä rikoksella saatu summa on muutamista satasista 10 000 euroihin, suurimmillaan 170 000 euroa. Suurimmat huijaukset eivät välttämättä ole poliisin tiedossa. Osa summista on saatu poliisin ja pankkien yhteistyöllä takaisin. Kyllä mä tiedän tapauksia, missä on isompiakin summia. Kuinka isoja? 200 000–300 000. Yhdellä soitolla? Niin. Vain yhdellä soitolla? En mä nyt tiedä, onko se yksi soitto, mutta se on niinku, joutuu varmaan pari kertaa soittaa samalle henkilölle ja puhuttaa sitä. Jos te ette nyt laita rahaa tiliä niin kuin poliisin tilille, niin silloin ne häviää teidän tililtä. Niin monihan usko siihen niin ja ajatteli, ne on turvassa poliisilla, niin ne laittoi sen ja joku rikollisliiga olisi muuten vienyt niin kuin heidän rahat tililtä, jos ei ne laittanut poliisille suojaa niitä. Hämmästyttikö sinua jokin asia tässä toiminnassa? Joo, en mä ymmärtänyt, että se olisi ollut ihan niin kuin noin helppoja ja noin isoja rahoja. Että ihmiset lankee tommoseen juttuun, mutta valitettavasti näin tapahtuu. Ihminen on varmaan liian hyväuskoinen. Tämä ilmiö on koskettanut erityisesti vanhempia ihmisiä. Mitä ajattelet nyt tästä näin? Siitä justiin, että se on tosi raukkamaista. Että se rikos kohdistuu yleisesti aina vanhoihin, kun ne on niin hyväuskoisia ja ne luottaa niin jyrkästi poliisiin. Miten Suomessa asuvat romaanit suhtautuvat tähän valepoliisitoimintaan? Niin ei ketään tykkää hyvää siitä, niin että kellekään vanhoille ihmisille tehdään mitään rikoksia, kun se on epäkunnioittavaa. Niin, että vanhoja ihmisille ei saa tehdä, niin kuin niitä pitää kunnioittaa, eikä käyttää hyväkseen. Haastattelemamme romanimies on tällä hetkellä koevapaudessa. Elämä on nyt uudessa vaiheessa.